Maalitilanteet. Maalin hyväksyminen. Sääntökirja käsittelee maaleja säännöissä 94-98. Maali syntyy, kun kiekko on kokonaan maaliviivan yli, tai puolustaja pelaa kiekon omaan maaliin, tai kiekko menee kanssapelaajasta maaliin. Pelaajan maalialueella puolustavan pelaajan estämisen johdosta. Kiekko on maalialueella ennen pelaajaa. Kiekko kimpoaa tai ohjataan luistimella maaliin. Ratkaiseva tekijä on silmin havaittava potkuliike, eli onko tilanteessa havaittavissa potkuliike. Ohjaaminen on sallittua, potkuliike ei. Maali hyväksytään myös tilanteessa, jossa pelaaja on maalialueella ennen kiekkoa, mutta ei vaikuta peliin lainkaan. Maalin hylkääminen. Sääntökirja käsittelee maalin hylkäämistä säännöissä 97 ja 98. Maali hylätään, kun kiekko menee maaliin potkaisemalla, heittämällä, lyömällä tai tahallisesti varusteilla ohjaamalla. Maali hylätään myös, jos maila on maalin yläriman yläpuolella, eli kosketuskohta kiekkoon on maalin yläriman yläpuolella. Maali hylätään, jos kiekko menee suoraan erotuomarista maaliin. Maali hylätään myös silloin, jos pelaaja on maalialueella ennen kiekkoa tai maali on poissa paikaltaan. Huomioi poikkeus säännössä 98. Jos puolustavan joukkueen pelaaja siirtää oman maalinsa pois paikaltaan, maali hyväksytään edellyttäen, että vastustaja oli laukaisemassa kiekon ennen kuin maalia siirretään. Päätuomarin mielestä kiekko olisi mennyt maaliin, jos maali olisi ollut normaalissa paikassaan. Myös jos pelaaja koskettaa maalivahtia maalin syntyessä. Maali hylätään, jos pelaaja on maalialueella häiriten maalivahdin toimintaa tai pelaaja työntää maalivahdin maaliin torjunnan jälkeen. Toimenpiteet maalin hylkäämisen jälkeen. Maalin hylännyt tuomari ilmoittaa hylkäämisen syyn toimitsijoille, rauhallisen varmasti myös pelaajille. Aloitus suoritetaan lähemmästä pelikatkon aiheuttaneen joukkueen aloituspisteestä.
Hyvä